Tervetuloa Kemiran q 3 tulostudioon ja tervetuloa myös Mikko, meidän sijoittajasuhdejohtajamme, joka antaa napakat kommentit menneeseen kvartaaliin. Kiitoksia, Tiina. Koimme heinäkuussa suuren menetyksen, kun toimitusjohtajamme Jari Ruusendaal menehtyi äkillisesti. Miten organisaatio on toipunut tästä menetyksestä? Kaikki me oltiin kyllä hyvin järkyttyneitä ja yllättäneitä tämän pysäyttävän uutisen jälkeen, sillä Jari oli äärimmäisen pidetty henkilö meidän henkilöstön keskuudessa ja kaikki me jäämme kyllä kaipaamaan Jariä hyvinkin paljon. Mutta totta kai organisaationa meidän pitää mennä eteenpäin ja, uuden toimitusjohtajan haku on käynnissä tällä hetkellä ja talousjohtaja Petri Kastreen toimii väliaikaisen toimitusjohtajana, kunnes tämä uusi toimitusjohtaja aloittaa tehtävässään. Aivan. Sitten tähän tulosasioihin. Eli Kemeralla oli jälleen vahva vuosi neljännes. Mitkä se olivat syyt tämän takana? Esimerkiksi Industrial Water-segmentillä oli kuitenkin ennätyksellinen kannattavuus. Kyllä, että sanoisin, että tämä Q3 vahva talouden tulos oli jälleen osoitus siitä, että Kemiran liiketoimintamalli toimii ja me oltiin hyvin tyytyväisiä siihen, että meidän operatiivinen käyttökate parani sekä edellisvuoteen nähden että edelliseen vuosineljännekseen nähden, mutta liikevaihto puolestaan laski johtuen alasemmista myyntimääristä ja myyntihinnoista, erityisesti pulp and paper segmentissä, jossa kuten on tunnettu, on markkinaympäristö on ollut heikko. Kannattavuus, kuten mainittu, oli, oli vahva. Tässä taustalla oli erityisesti kannattavuuden vahva parantuminen meidän industrial water-segmentissä, mutta myös kannattavuuskehitys kehitys Paper-segmentissä oli, oli vakaata. Ja kuten mainitsit, niin Industry and Water siellä oli tota, itse asiassa ennätykseen se vahva vuosi neljännes kannattavuuden osalta, mutta me oltiin myös hyvin tyytyväisiä meidän Palpan Paperin kannattavuuskehitykseen, että vaikka se oli vakaa ää, edellisvuoteen nähden, se oli erinomainen suoritus tällaisessa haastavassa markkinaympäristössä. Jos sitten katsotaan meidän asiakasmarkkinoita, niin Palpan Paper-markkinalla myyntimäärät oli edelleen heikkoja, q kolmen aikana, mutta kuitenkin oli nähtävissä jotakin varhaisia merkkejä siitä, että markkina olisi saavuttanut pohjan, mutta mitään tällaista merkittävämpää elpymistä ei ole vielä näköpiirissä. IETVissä sitten toisaalta markkinatrendit oli hyvin pitkälti samanlaisia kuin toisella vuosineljänneksellä, eli kysyntä kunnallisessa veden käsittelyssä oli vakaata, kun sitten taas teollisessa veden siihen tämä talouden hiljeneminen vaikutti enemmän ja öljy- ja kaasumarkkinoilla kysyntä oli hyvällä tasolla Q3 aikana. Mitkä ovat Kemiran strategiset prioriteetit tällä hetkellä? No kuten me ollaan aikaisemminkin tässä keskusteltu, niin meillä on vahva halu kasvaa veteen liittyvissä sovelluksissa. Ja tällä hetkellä meillä on yhtiönä kolme strategista prioriteettia, joista ensimmäinen liittyy nimenomaan tähän veteen. Eli meillä on tavoitteena ja myöskin halua kasvattaa meidän vesiliiketoimintaa merkittävästi. Tämä voisi tapahtua joko laajentumalla uusiin teknologioihin tai uusille maantieteellisille alueille, joko orgaanisesti tai sitten inorgaanisesti. Toiseksi meillä on tavoitteena rakentaa tämän johtava uusiutuvien ratkaisujen portfolio ja sitä kautta saavuttaa 500 miljoonaa euroa liikevaihtoa näistä tuotteista. Ja kolmanneksi niin tota, meillä on haluja aikomus luoda merkittävä digitaalisten palveluiden liiketoiminta. Markkinaympäristö on edelleen varsin haasteellinen, mutta Kemiralta tuli kuitenkin positiivinen tulosvaroitus lokakuun alussa. Näin on, että tosiaan julkaisimme positiivisen tulosvaroituksen 10. lokakuuta. Näkymiä nostettiin operatiivisen käyttökatteen osalta, kun sitten taas näkymät liikevaihdon osalta on edelleen ennallaan. Ja tässä taustalla on se, että meidän loppumarkkinat on kehittynyt kutakuinkin odotusten mukaisesti mutta sitten kannattavuuskehitys toisaalta on ollut odotettua parempaa ja yksi merkittävä tekijä tässä taustalla on ollut muuttuvien kustannusten erinomainen hallinta. Ja sitten vielä tärkeä asia, eli hallitus päätti, että osingon toinen erä 31 senttiä osakkeelta maksetaan toinen päivä marraskuussa niille osakkeenomistajille, jotka on rekisteröitynyt täsmäytyspäivänä 26.10. Tässäpä kaikki tältä erää. Kiitos Mikko haastattelusta. Kiitos Tiina. Ja me nähdään taas helmikuussa.